Morjens ja hyvää huomenta täältä alkuudesta jälleen kerran. Niin kuin huomaat, mulla on ääni ihan maassa ja no mielikin on jo pikkasen maassa, mutta tässä vähän tuli yskää, että oikeastaan ei se ollut yskää, varmasti pientä kurkukipua ja yöllä sitten myös tuntuu tämmöiseltä vähän, on niin kuin vanha juopon ääni tässä. Ajattelin vaan että tänään pidän sitten tällaisen lepopäivän. Tuossa mä olin sisällä tuolla huoneessa ja vähän editoin vähän näitä videoita, mitä tässä on tullut tehtyä, mutta sitten rupesi tuntuu siltä, että nyt seinät kaatuu päälle, että on oikeastaan hyvä lähteä vähän ulkoilemaan ja ehkä mä suuntaan tästä mun reittini kohti vanhaa alkuudia. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Tässä sitten vanhan alkuudian onkaan joku katedraalikirkko tai muu, en tiedä. Tässä on näkyy näitä vanhan alkuudian muureja sitten tonne. En osaa sanoa kyllä, että kuinka vanhoja ne on. Tässä on näkyy näitä alkuudian keskustan historiallinen kartta. Ja olisikohan sitten tuossa edessä niin Polentian tai Pojentian museo sitten. Katsotaan, kurkataan, pääsisiköhän tuonne sisään tuonne museoon. Tämä museo on 9.30-15 auki ja ilmeisesti tuossa on 14.30, on vaan enää vieraita vastaan. Ja tännekin on sitten 4 euroa lippu. Mutta täällä jättää nyt nuukuksissani käymättä. Aika mielenkiintoinen tällainen niinku, olisiko tätä sanoa liikennemerkiksi tai varoitusmerkiksi. Jotenkin mä tykkään täällä Majorkalla ja siis miksei täällä etelässä muutenkin, niin näin pienet kujat ja näin, niin nämä on jotenkin viehättäviä. Ja tietysti tää nyt varsinkin täällä, kun on täällä alkuudian vanhassa kaupungissa. Mä tein sellaisen virheen oikeastaan tossa, että kun siinä oli se kartta, kun mä tulin tänne vanhaan kaupunkiin, niin olisi pitänyt katsoa siitä vähän jotain kohteita, mitä täällä on. Mutta nyt mä niinku kävelen vaan täällä ja ihmettelen, löydänkö ehkä jotakin. Näköjään täältä löytyy keskeltä tätä vanhaa kaupunkia, niin tällaisia baareja ja tällaisia ulkoilmajuttuja. Ja tästä löytyy tää Majorikan helmikauppa ja en tiedä mitä täällä sitten löytyskään. Täytyy mennä vähän kattoon tänne. On täällä aika lailla kaiken näköistä. On täällä sitten vähän näitä niinku rauhallisempiakin katuja ja nää on todella mun mielestä varsin viehättäviä ja täällä sitten pyöräilijä on melkein talutettava fillaria. Nyt mä oon varmaan sitten tän vanhan alkuudian toisella reunalla ja täällä on tää muuri kanssa. Ilmeisesti tänne muurin yläosaan pääsee kävelemään. Täytyypä mennä katsomaan, mistä sinne pääsisi. Tuosta ne portaat lähtee sitten ylös ja tuossa en tiedä minkä maalaisia nämä oli, jotka tuonne lähti ylös, mutta mä lähden niiden perään. Kyllä nämä portaat saattaa olla aika vanhat ja kuluneet tässä kun katsoo. Mutta varovasti, kun tämmönen vanha ukkeli menee näistä, niin ehkä mä pääsen tänne ylös. Jotain kohtaa tää tätä muuria on, olisiko tässä ollut joku linnan tornia. Tällaiselta nää näyttää nyt tää muuri täältä yläpuolelta sitten. Ja tästä kun mä käännän vähän tätä tonne, niin tuolla näkyy kauempana toi Pojensa lahti sitten. Se on kyllä aika jännää loppujen lopuksi, että kun me ollaan näillä pyöräreissuilla, niin hyvin harvoin sitä tulee niinku tämmöisiin nähtävyyksiin tutustuttu. Että sitä enemmän ajetaan jonnekin kahvipaikkaan ja tuodaan kahvit ja ajetaan takaisin hotellille. Täältä vähän niinku ylhäältä päin katsottuna vanhaa alkuudiaa ja tämmöistä pientä kujaakin tuossa näkyy. Itse asiassa olisi aika kiva tietää, kuinka moni Majorkalla kävijä pyöräilijä on käynyt kävelemässä täällä vanhan alkuudian näillä muureilla ja tutustunut tällaisiin tämän tyyppisiin nähtävyyksiin. Ja muuten, laita kommenttia. Täällä mä yritän hissukseen kävellä, ettei tuo kamera sillä lailla niin kauheasti tärisis, mutta kyllä se vähän tärisee tässä. Niin kuin minäkin ehkä. Tääkin on vanha alkuudia täältä muurilta kuvattuna. Ja
Ja tästä kohtaa näyttäisi lähtevä rappuset tuonne alas. Ja niin kuin tässä nyt äkkiä katsottuna näyttää, niin on ne hiukan kuluneet rappuset, mutta enköhän mä pääse, kun mä otan kaiteesta tukea tuosta ja lähden tuonne alaspäin. No nyt mä oon kiertänyt tuota muuria ja tullut tänne niin kuin Alkuudian, siis sinne missä meidän hotelli on, niin sinne puoleiseen päähän. Ja täytyy ehkä tuossa vielä pieni pyöräilys tehdä ja se lähtee hotelliin. Tuossa lukee Plaza de Toros, eli härkätaisteluareena, ja ilmeisesti se on tuonne oikealle päin. Mäpä lähden vielä katsoa, jos mä sen löytäisin, jos sinne pääsis katselemaan. Tuolla selkäni takana, tuolla noin, niin siellä on varmaankin tämän vanhan Alkuudian vanha härkätaisteluareena. Mä en tiedä sitten, pääseekö sinne sisälle kurkkaamaan. Lähdetään katsoa. Tässä sitä nyt mä kierrän tätä härkätaisteluareenaa, mutta emme kyllä mistään löydä sinne sisäänpääsyä. Kohta mä se on kiertänyt ympäri ja onko se nyt sitten niin, että sinne ei vaan sitten pääse mitenkään menemään. No nyt sitten toi vanha härkätaisteluareena on kierretty ja ei sieltä en löytänyt mitään sisäänpääsyä. Tuossa oli kyllä tuossa noin tuolla kohtaakin näyttää olevan ovi, mutta se on lukossa eli säpissä. Enkä viittinyt siitä sitten mennä yrittämäänkään väkisin läpi. Vaikka nyt sitten en päässytkään sinne härkätaisteluareenalle, niin löysinpä kuitenkin tällaisen aika upean, onko tää nyt sitten kotkapatsaan täältä. Tällainen se oli tää mun retki, päiväkävelyretki tänne vanhaan Alkuudiaan ja kaiken näköistä tässä näki. Seuraavalla videolla jälleen on aivan erilaiset jutut. Ei muuta kuin pysy kanavalla. Nähdään taas. Moikka!